vähän pienemmällä pyöräkuormalla ajamassa tuo vesisaavikeikka, eli korveellinen vettä, niin kuin Jari Salomäki pesukestävänä pohjalaisena asian ilmaisee. Niin sen korveen kanssa pitäisi kiertää nyt niin, että mahdollisimman vähän läikkyy ja siitä läikkymisestä tulee sitten veden hävikistä tulee miinuspisteitä tai lisäsekunteja ajoaikaa ja se, jolla on päivän nopein aika, voittaa 40 litraa Komatsu-öljyä, kakkoselle tulee toppatakki ja kolmoselle Komatsu pienoismallia huomenna samalla tavalla. Komatsu Care, Suomen rakennuskoneen huoltoautoja, 2 kappaletta, seisoo täällä myöskin hienosti ojennuksessa ja täällä ulkona. Ei nyt voi sanoa, että täällä hiki tulisi, mutta vois väittää, että keli on ihan pikkusen lämmennyt. Ei ole enää niin karskia kuin oli tuo aamulla.